Sitä kautta. Otetaan tähän väliin yksi nenäpäivän haastattelu. 2 erää takana. Minkälaisia aistimuksia olet tuolta pelistä tehnyt? No, semmoinen perinteinen vaaratilanne on tässä näin, että 2-0 johto on aika vaarallinen ja varsinkin kun se näin tuli, että pelihän voisi olla vaikka tasan ihan, eikä sekään olisi vääryys, mutta toisaalta sitten nyt kun ei hirveästi nenäillä enää tähän viimeiseen erään, niin pystytään kyllä varmaan johto säilyttämään. Ahkeruutta se vaatii ja semmoista reagointia. Pikkasen oli niinku viiveellistä meidän apuun pelaaminen ja semmoista kollektiivista reagointia tarvitaan enemmän. 2-0 kolmannessa erässä, ei ilmeisesti maaleja tarvitse enää tehdä, puolustus riittänyt. No eihän siitä nyt pahaksi pistää, vaikka joku maalikin tehtäisi, että kyllä se on ihan sallittua, mutta voisi se semmoinenkin keräilyharvinaisuus olla, kun Tapparalainen nollapeli nyt tässä tavoitteena. Näin leikillisesti nenäpäivän kunniaksi tietenkin sanottu. No niin, keräilyharvinaisuus, saas nähdä kuinka käy, mutta eihän nyt ihan puolustamalla varmaan lähde. No ei, mutta että Jyppihän RD on istuttanut semmoisen voitosta pelaamisen ja kyllähän istuttaa sen kyllä Tapparaankin. Keräilyharvinaisuus, eli se nimeämäsi Tapparalainen 0, se tuli sieltä. Oletko tyytyväinen peli? Niin, minun aikana keräilyharvinaisuus. No, peli oli jokseenkin tasainen. Mutta näin se menee pitkässä juoksussa, että välillä näitä tasaisia pelejä voittaa ja välillä häviää. Että se seinämähän tässä on tarkoitus löytää koko ajan, että pystytään pelaamaan voitosta joka illasta toiseen. Ja mun mielestä tämmöisen pelin voittaminen kertoo meidän prosessista aika paljon, että näissä ei kämmitä. Ainahan siinä onnea pitää olla, mutta ei me missään tapauksessa onnella tänään voitettu. Ei me oltu paljon parempia, mutta eipä oltu juuri huonompia. Puhutaan aina, että voittanut kokoonpanoa ei vaihdeta, niin ei vaihdeta myöskään varmaan voittanutta game facea, eli tässä tapauksessa nenä pysynee huomenakin. No tämähän, mikä nenä? Jokaisella oma nenä on. No tässä tapauksessa tämä lisänenä punainen, vai onko se ihan omasta takaa? Onko mulla joku lisänenä vai? Ei ilmeisesti ole. Kiitos paljon. Kiitos. No niin, Risto Duffa yksi tämän illan selkeä tähti ja oli ottanut opikseen, että käyttäydytään nenäpäässä niin kuin sitä ei olisikaan, mutta niin. Siinä nyt tuli se keräilyharvinaisuus Tapparan nollapeli ja jos me puhuttiin ennen